Mitä kaikkea kuuluu työrintamalle? No kiitos, hyvää joo. Läikytät mua-levy ilmestyi vuoden lopussa, jossa omia sävellyksiä ja sanotuksia. Ja niillä on tässä nyt porskutettu, kuulkaa, rinta pystyisi menemään. No kuuluukin omat sanat. Joo, kyllä. Mitä niistä omista sanoista kuuluu? Minkälaista sanomaa löytyy? No kyllähän se nyt on tietysti sillä lailla tällaiselle amatöörikirjoittajalle niin hyvin niin kuin suoraa sydämestä laulamista ja kirjoittamista ja esiintymistä, että aivan ihanaa, siis on ollut ihan huippua omilla lauluilla tuolla kiertää ja tuota niin, totta kai siellä sitten kuullaan vanhojakin hittejä, muun muassa soitellaan biisiä, kysytään joka kerta, niin totta kai sillä myöskin. Ihanaa, sulla on tullut tää Pohjanmaan murre takaisin. Se on kumma juttu, että kun tuon parkanon rajan tuosta ylittää, niin... Sitten lähtee. Sä oot asunut Turussa ja sä oot asunut Helsingissä, mutta mikä sai nuoren kauniin sinkkuihmisen, tai en mä tiedä, onko se sinkku, mutta ei ainakaan sormusta näy vielä, niin muuttamaan Jalasjärvelle takaisin? No hyvä kysymys. No ehkä nyt elämässä oli semmoinen tilanne vaan, että kaipas vähän rauhoittamista ja ylipäätään tällaista niin kuin perusarvojen pariin palaamista ja ihan niin kuin omien juurien löytämistä myöskin sellaiseen asiaan se liittyy, että on ollut ihan huippua niin kuin oikeasti yli 15 vuoden jälkeen olla niin kuin Pohjanmaalla ja oman perheen parissa ja tällaisia asioita, niin se on ollut kyllä tosi hienoa.